Morista pelaajat. Lähdetään kattelee huomisaamun treeniä siitä eteenpäin tulevat voimatreenit. Ja tuossa nyt näkyy tuo nopeusvoimakin. Eli lähdetään tekemään toi treeni 1 huomenna. Se onkin tämän viikon ainut treeni puntilla. Ja liikkeet näkyy tuolla noin. Ja ensimmäinen, toinen ja 5. liike alakropalle ja sitten 3. ja 4. on yläkropan liikkeitä ja ne otetaan samaan tapaan kuin nyt jo pitemmän aikaan on tehty niin liikeparina. Uusi juttu täällä on tää 531 ja plus, niin katsotaanpa sitä sitten Coach Teen kyykkypainojen avulla. Elikkäs Coach T otti testissä silloin vitostestissä 220 ja tuossa on sitten 228 laskentapaino, minkä avulla noita painoja tonne viikolle on lähdetty painelemaan ja ykkösmaksimihan on enemmän oikeasti kuin 228, kun Coach T painaa 220 femman, mutta laskennallinen paino sen takia, että pysyttäisiin vähän matalemmissa painoissa, säädellään sitä kuormitusta sillä. Pysytään enemmän tuommoissa niinku voimatreenissä. Ei mennä sinne semmoiseen maksimivääntämiseen, mitä te mielellään otatte, vaan jätetään sinne nyt mahdollisuus sitten palautua paremmin tuosta treenistä muun muassa. Ja homma etenee niin, että eka viikolla otetaan siinä kyykyssä vitosia ja ne menee noiden prosenttien mukaan 65, 75, 85. Ehkä tavallaan erikoisin juttu on tuolla tuo 85 jälkeen oleva plussa. Tarkoittaa sitä, että siinä sarjassa sä teet ensin ne 5 laadukasta toistoa ja sitten jos on paukkuja jäljellä, niin kuin varmasti Coach Tillä huomenna aamulla on, niin se painaa tuolla 193, mikä pyöristyy 192,5 tai 195 ihan oman maan mukaan, niin painaa varmasti Coach T enemmän kuin se 15. Niin tehdään sillä tavalla, että Coach T:n tapauksessa se olisi 5 150, 5 170 ja 5 plus sitten 195 kilolla. Sitten mennään seuraavalle viikolle ja siellä tehdäänkin sitten kolmosia ja 3 kertaa 70, 3 kertaa 80 pinnaa siitä laskennallisesta, niin helppoja sarjoja ja lämmittelyä tuota viimeistä varten, mutta ei missään nimessä turhia sarjoja, kun puhutaan voimaharjoittelusta. Ja vimpassa taas tuo plussa tuolla, eli saadaan painaa se 3 laadukasta ja sitten vielä ne lisätoistot päälle. Ja täällä kans niin pyöristellään sitten järkevämmiksi niitä painoja. Menis hyvin esimerkiksi 160, 185, 205. Varsinkin nyt kun ne laskennalliset painot on tässä ekassa setissä vielä melko alhaalla. Sitten 3. viikko. Otetaan 5, 3 ja 1. Toki siellä ykkösessä on taas toi plussa, että se on jotain muuta sitten. Ja samat ohjeet tuohon pyöristämiseen, että pyöristätte vähän sitten ylöspäin. Toki ton nyt pystyisi ottaa markalla 70. Toi 195 ja toi 215 tai 220 miten kulkee. Ja joku saattoi nyt tajuta, että hetkon, että toihan on vähemmän kuin se maksimi 5. Joo, ihan tarkoituksella on. Eli pysytään matalemmissa painoissa siellä ja otetaan toinen 3 viikkoinen sitten perään, lasketaan uudet painot siihen, niin sit varmasti rupeaa olemaan jo raskaampaa. Tai ainakin sitten kun otetaan vielä se 3. 3 viikkoinen. Ja tossa on tommonen ehkäpä niinku valinnainen optional
viikko 4, siinä voisi sitä maksimia testailla sitten. Mutta jätetään tämän nyt ekan 3 viikkosen jälkeen tekemättä ja katsotaan se sitten vaikka sen toisen 3 viikkosen jälkeen. Ja tosiaan tämä koskee pelkästään kyykkyä ja tähän mä oon teille laskenut jokaiselle painot, joka toimitti mulle kyykkytuloksen viime viikon aikana. Niin päästään sitten reenailemaan näillä ja sitten jos siellä vielä jollain puuttuu se kyykkytulos, niin ei hätää, kattellaan se huomenna aamulla ja polkastaa homma sitten sitä kautta käyntiin. Ja muille oli sitten luvattuna, jotka ei pysty kyykkäilemään tällä hetkellä, niin sitä omanlaistaan treeniä, että siitä tulee kanssa aamulla ohjeet. Mutta kurkataan vielä tuolta se treenipaletti läpi, elikkä ykköspäivä käytiinkin tosta voimasta jo läpi, kakkospäivä sitten vähän eri liikkeillä. Siellä on etukyykkyä, Bulgarian split-kyykkyä, penkki KP, Silrow KP ja sitten suorin jaloin maastaveto siitä käyntiasennosta. Paljon taas erikoisia nimiä, mutta kylläpä ne teille aukeaa kaikki. Kaikki on jo tuttuja liikkeitä. Ja sitten kun oli tää 6+6, niin se tulee siitä, että kummallekin kädelle tulee se 16. Ja tossa näkyy sitten vielä tuo nopeusvoimatreeni. Käydään se sitten läpi tossa ensi viikon maanantaina tarkemmin, että mitenkä se tehdään.